Kehittämispäällikkö Ulla Korpilahti ja oppilaitosten tarkastusmalli terveyden, hyvinvoinnin ja turvallisuuden edistämisestä. Ja ole hyvä. No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja tosi ilo olla täällä paikalla. Eli tuun tuolta hyvinvointiosastolta samasta yksiköstä, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksiköstä kuin Nella ja Sannakin ja Tapani. Ja siellä tehdään yhdessä, täällä on vielä muitakin sitten toimijoita. Marjakin, kiva kun olet paikalla, olet meidän entistä porukkaa. Ja mulla on tämmöinen kytkös tähän erityisesti tähän kunta-asiaan sillä tavalla, että mä oon tehnyt aikaisemmassa ammatissani terveydenhoitajana liki 20 vuotta kunnassa töitä lastenneuvola, äitiysneuvola puolella ja kouluterveydenhuollossa. Ja nyt sitten 4 vuotta täällä on koordinoinut kansallista lasten ja nuorten tapaturmien ehkäisyn ohjelmaa sitten THL:n puolella. Nyt mä haluaisin osallistaa teitä näillä lapuilla. Mulla on aiheena terveellinen ja turvallinen ja hyvinvoiva oppilaitos, miten se edistää lasten ja nuorten ja siellä työyhteisössä toimivien terveyttä. Kuinka moni on kuullut tästä tarkastusmallista ennen? Jos et ole kuullut, niin punainen. Jos olet kuullut, niin vihreä. No niin, mulla on otollinen kohdejoukko. Täällä on aika paljon vielä punaisia lappuja. Toivottavasti tämän mun pienen puheenvuoron jälkeen olette tästä asiasta hieman tietoisempia. Tästä tarkastusmallista on tehty tämmöinen tiede- ja toimikortti, niin sen voisi vaikka laittaa nyt Sanna jo kiertämään. Joo, itse asiassa mä vein sen tuonne se on tuolla takana pöydällä. Ihan tiivistetysti ytimekkäästi nämä asiat tässä esitetty tässä kortissa, niin pois lähtiessä, jos tämä vähänkin teitä kiinnostaa, ja itse asiassa tämä kiinnostaa, pitäisi kiinnostaa teitä kaikkia, koska te voitte olla itse asiassa mukana työn kautta, tai sitten voitte olla itse asukkaana tässä asiassa mukana. Teillä on kaikilla joku kontakti opiskelijoihin tai oppilaisiin, jotka on oppilaitoksessa. Pitemmittä puheitta, minkä takia tämmöinen tarkastusmalli on tehty? Vuonna 2015 on julkaistu tämmöinen ihan kirja siitä, se on myös verkosta, on linkittänyt tuonne esitykseen, niin sitten myös tuon tiede- ja toimikortin sähköisessä versiossa sekä sitten tämän painetun sähköisen version, ja tätä voi tilata myös sitten THL:n kirjakaupasta painettuna. Täällä on ihan lainsäädäntöperusta, eli säädösten mukaan kohta lyhyesti pikakelaan teille muutaman säädöksen, mikä täällä on taustalla, niin kaikilla opiskelijoille oppilailla tulisi olla terveellinen ja turvallinen oppilaitos siellä, missä työskennellä, ja myös se yhteisö siellä ympärillä tulisi olla terveyttä edistämää ja turvallinen olla. Ja sitten myös siinä lainsäädännössä asetetaan eri viranomaisille ja toimijoille ihan selkeitä velvoitteita ja tehtäviä, että miten se toteutetaan käytännössä. Ja sitten tämä, mikä on tullut myös oppilas- ja opiskelijahuoltolain mukaan velvoitteeksi, on tämä yhteisön hyvinvointi. Eli se on myös osa tätä tarkastusmallia, että aikaisemmin tätä on Lääkintöhallituksen ohjekirjeellä oppilaitoksia on tarkastettu jo vuosikymmenet itse asiassa, mutta nyt tämän oppilas- ja opiskelijahuoltolain myötä se on tullut se yhteisön hyvinvointi myös sinne ihan keskiöön tässä tarkastusmallissa. Jos katsotaan oppilaan ja opiskelijan ja työntekijän näkökulmaa, niin siellä on keskeisiä lainsäädäntöjä, perusopetuslakia, lukiolakia, lakia ammatillisesta peruskoulutuksesta, yliopistolaki, ammattikorkeakoululaki ja työntekijän kannalta erityisesti terveydensuojelulaki ja asetus toki myös koskettaa näitä oppilaita ja opiskelijoita myös ne asiat. Mutta siellä on selkeästi velvoitteita yhteistyöhön, velvoitteita siihen, että nämä asiat pitää huolehtia ja niistä on velvollinen se koulutuksen järjestäjä, oli se sitten kuntayhtymä vai kunta tai kuka on siinä koulutusta järjestämässä, niin nämä asiat täytyisi olla kunnossa. Ja niitä myös valvotaan sitä asiaa. Ja tarkastukset itse on mainittu suoraan terveydenhuoltolaissa ja se on määritelty siellä, että sen asian niin kuin sitä, että se asia huolehditaan, että se laitetaan vireille, olisi koulu- ja opiskelijoiden terveydenhuolto yksi sen toimialan tehtävistä. Ja myös valtioneuvoston asetuksessa on tähän yhteistyöhön velvoitteita, että tämä tarkastus pitää tehdä monialaisesti yhteistyössä, että se ei ole pelkästään se koulu- ja opiskelijoiden terveydenhuolto, joka sen tekee.
Ja sitten mainitsemani oppilas- ja opiskelijahuoltolaki on myös sitten hyvin vahva taustalainsäädäntö tässä asiassa. Tämä opas, mikä on julkaistu 2015, ollaan toimitettu kouluterveydenhuollon ylilääkäri Marke Hietasen Peltolan kanssa meidän talosta tämä opas. Ja tässä on ollut hyvin laaja asiantuntijajoukko. 2 vuotta oli työryhmä, missä mietittiin tämä kompaktiksi tämä toimintamalli, jotta se palvelisi käytännön toimijoita. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen lisäksi siellä sosiaali- ja terveysministeriö, opetushallitus, Kuntaliitto, esimerkiksi Tarja Hartikainen, joka oli täällä tänään paikalla, on ollut mukana tässä työryhmässä, opetusalan ammattijärjestö, OAJ ja Työterveyslaitos. Sisällöstä muutama sana. En lue näitä alapalluroita, nämä diat tulee teille käyttöön, niin voitte perehtyä niihin tarkemmin sitten myös tuon tiede- ja toimikortin kautta sekä sen oppaan laajemman sisällön kautta. Yhteisen hyvinvointi, terveellisyys ja turvallisuus kiinteistössä, ihan tämmöiset rakennustekniset asiat. Sitten on turvallisuuden edistäminen kokonaisuus, sitten on opiskeluhuolto, huoltokokonaisuus sitten omana ryhmänä tässä oppaan näissä sisällöissä. Ja tässä tarkastuksessa. Sitten tässä kuvassa tulee teille niin kuin näkymä siitä, että ketkä kaikki tahot itse asiassa on osa tätä oppilaitosyhteisöä. Ja kenen pitäisi olla tietyllä lailla osallisena tässä tarkastamisessa ja tarkastuksessa ja sen niin kuin väliajalla toteutettavassa asiassa. Lainsäädännön mukaan 3 vuoden välein pitäisi kaikki oppilaitokset tarkastaa. Niin tämmöinen joukko toimijoita siellä arjessa toimii ja heitä tulisi kuulla tavalla tai toisella. Fyysisesti siinä ihan tarkastustilaisuudessa on me tuossa oppaassa määritelty, että siellä pitäisi vähintään 3 tahoa olla ihan paikalla. Eli tuolla ylhäällä on terveydensuojelu, eli terveystarkastaja on tutummin. Ehkä teille tulee kuva siitä, että kuka se siellä on niin kuin käytännössä se edustaja. Sitten olisi koulu- ja oppilaitoksen rehtori. Tai joku edustaja hänen tilallaan, jos hän ei pääse siihen. Ja sitten olisi koulu- ja opiskeluterveydenhuollon edustaja. Nämä olisivat niin kuin se minimikolmikko. Mutta sitten mitä useampi pääsee paikalle vaikuttamaan, niin sitä parempi tilaisuus on vaihtaa suoraan kasvotusten niitä ajastuksia sit siinä ihan käytännön tarkastustilanteessa. Mitä se tarkastus sitten käytännössä tarkoittaa? Niin 3 vuoden välein, kun kokoonnutaan, niin sitä ennen tehdään toi ylin kohta. Eli kootaan kaikki dokumentit esille, mitä on tehty. Siellä tehdään paljon oppilaitoksissa erilaisia selvityksiä, kartoituksia. Kysytään opiskelijoiden ja oppilaiden mielipidettä vanhempainyhdistykseltä. Ja tämä tarkastusmallihan on semmoinen, mihin sisältyy vahvasti osallisuus. Eli siellä on myös vanhemmat huoltajat ja opiskelijat ja oppilaat tulisi olla mukana. Joko niin, että he on siellä tarkastustilanteessa läsnä, tai sitten niin, että vähintään on kartoitettu heiltä kyselyllä tilanne. Ja sitten on nämä erilaiset valtakunnalliset tiedonkeruut, TEA-kysely ja sitten kouluterveyskysely ja niin edelleen, että mistä saadaan sitä dataa edeltävästi tähän tarkastustilanteeseen. Sitten on tämä keskimmäinen palkki tässä, itse se tarkastustilaisuus. Ja sitten läpi tämän tilanteen kulkee dokumentointi, asiat kirjataan ylös. Ja niistä on myös mahdollisuus saada sitten tietoa kenen tahansa oppilaitosyhteisössä olevan tai myös vanhemman. Nämä on avoimia dokumentteja, että näihin on sitten mahdollisuus päästä näihin pöytäkirjoihin tutustumaan. Asiasta tiedotetaan, sovitaan jatkotoimenpiteistä ja sitten myös sitä seurataan vuosittain, että miten nämä sovitut toimenpiteet, mitä ne on tarkastuksessa tullut esille, niin miten ne toteutuu. Eli se seuranta on ihan olennainen osa sitä. Ettei sitten, kun on seuraavan tarkastuksen aika, niin huomataankin, niin aha, täällä on laadittu toimenpiteitä 10, ja niistä on 1 toteutunut, ja muut on ihan retuperällä. Sitten tuosta hyppään tämän itse asiassa vähän yli, että tuossa on ihan konkreettisesti sitten, että se tarkastustilaisuus, miten se etenee, että siinä on aloituspalaveri, sitten käydään tietyissä tiloissa ihan fyysisesti paikan päällä, esimerkiksi teknisen työn tilat on yleensä semmoiset, mistä tulee käydä sitten paikan päällä. Sitten vielä kootaan yhteen asiat ja sovitaan jatkosta. Miksi tämä linkittyy niin tärkeästi tähän päivään, terveyskuntaverkostoon ja teidänkin työhön on se, että
Monet nämä tarkastuksen liittyvät viranomaistehtävät on kunnan vastuulla edelleen, vaikka sote on tulossa ja tulee jossakin kohtaa voimaan. Eli tämä luettelo tässä, niin esi- ja perusopetus, kouluopiskeluterveydenhuolto, työnantajan rooli, terveydensuojelu, rakennusvalvonta, pelastustoimi, kiinteistöomistajan rooli, opiskeluhuollon kuraattori- ja psykologipalvelut, työterveyshuolto ja työsuojelukin, nämä linkittyy kaikki kuntaan ihan vahvasti. Ennen kuin mä näytän tuota seuraavaa diaa, niin mä pyydän teitä taas äänestämään. Nyt saatte käyttää 3 lappua. Mä kysymys kuuluu, että tiedätkö omassa kunnassasi, onko oppilaitoksissa huolehdittu näistä lakisääteisistä tarkastuksista 3 vuoden välein. Jos tiedät, että asia on kunnossa, nostat vihreän. Jos sulla ei ole tietoa siitä, nostat keltaisen. Jos ei ole huolehdittu, punainen. Hyvä. Nyt värikirjoa löytyy aika hyvin ja ihailtavan vähän löytyy punaisia lappuja. Että jos ette ollut tietoisia asiasta, niin ottakaapa selvää. Toivottavasti se teidän lappu olisi sitten sen jälkeen, kun otatte selvää, niin se vihreä tietenkin. Lopuksi teille tähän näkymä siitä, että miten tuossa viimeisissä TEA-tiedonkeruus 2015 perusopetuksessa, peruskouluissa, joita oli tässä yli 2000 osallistumassa, että miten nämä tarkastukset toteutuu valtakunnallisesti. Hyvää kehityssuuntaa on tapahtunut sen jälkeen, kun tämä opas saatiin julkaistua 2015, niin se jo näkyy tuossa tuloksissa, että se suunta on 2013 meidän kyselyssä oli 66% oli tehnyt, ja nyt se on 80% 2015. Että jännityksellä odotan seuraavaa kyselyä, että onko edelleen toivon mukaan prosentit noussut. 10% vastaajista ei tiennyt, että onko tarkastusta tehty, ja tämä kysely osoitettiin kunnassa rehtoreille, niin tämä on aika jännä tulos sinänsä. Ja 4% oli, että ei ole tehty lainkaan. Se on totta. Siinä on selittäviä tekijöitä, mutta silti se on liian iso se luku, että se pitäisi olla hyvin lähellä sitä 100%, jos ajatellaan sitä, että se on kaikkien etu, että ne asiat pysyy seurannassa sekä tarkastuksen alla. Tuossa on teille vielä omasta näkökulmastani nostin, ollaan tehty tässä kansallisen tapaturmaohjelman puitteissa tällainen väliarviointi, niin siellä myös nämä tarkastukset nostettiin esille ja turvallisuussisällöt siellä. Siihen tarkastuksessa tarkistetaan nämä turvallisuusasiat sisä- ja ulkotiloissa, niin tässä TEA-tiedonkeruussa nousi esille, eli sisätilojen vaaranpaikat oli huomioitu tarkastuksessa ja puutteita ei ollut reilussa puolessa oppilaitoksia, 62%. Ja ulkotiloissa vaaranpaikat oli huomioitu ja ei ollut puutteita, niin 45%, vajaa puolet. Lyhyesti virsi kaunis, kiitän omasta puolestani. Kiitos tietoiskusta ja niin kuin tuossa kyselyssä, minkä teimme itsellemme, niin totesimme, että turvallisuus on tärkeä asia. Ja onko nyt suoraan kysymyksiä tästä aiheesta Ullalle? Ja taitaa alkaa olla jo päivä lopuillaan, jos vedän sen verran yhteen, että tässä on, voi sanoa, että me ollaan totuttu tekemään yhteistyötä ja vähän sillä asenteella, että luetellaan ne yhteistyökumppanit ja ajatellaan, että noiden kanssa me ei ainakaan tehdä mitään. Ja nyt on ehkä tämän päivän semmoinen oppi se, että tehdään yhteistä työtä. Eli on se visio ja missio yhteinen, ja
tämä on myös johtamisen haaste, eli sitten sitä ei välttämättä johdetakaan organisaation huipulta, vaan sitä johdetaan sillä mielikuvilla ja sillä yhteisellä visiolla ja missiolla sitä toimintaa. Ja sillä tavalla saadaan kaikki toimijat tekemään sitä yhteistä työtä. Ja osallisuus on se päivän sana, ja tässä voi ehkä todeta sen, että osallisuus jo itsessään luo sitä hyvinvointia, ja ehkä myös sitä turvallisuutta, ainakin sitä turvallisuuden tunnetta lisää. Ja varmasti turvallisuutta myös sitä kautta, että sitten osataan yhdessä ottaa asioita esille ja korjata niitä puutteita. Kunnan vastuulla on iso asia, vaikka niin kuin sote lähtee, niin kuin tuossa päivän otsikossa todetaan, niin vastuuta jää ja ehkä suurin vastuu on juuri sitten tämän uudenlaisen toimintakulttuurin kehittämisessä, jossa me opitaan ottamaan muut mukaan ja katsomaan ehkä sitä kunnan roolia juuri sieltä mahdollistajan näkökulmasta. Me tarvitaan siihen paljon uutta osaamista ja kehittämistä, että työ jatkuu. Mennään tekemään sitä, mutta vietetään välillä viikonloppu. Hyvää viikonloppua ja hyvää kotimatkaa kaikille.